vimpan päälle tehdä korollaa. Joo. Näitä yleensä vaan näkee tuolla Ruotsin kisoissa vaan. Niin no. No oikeastaan meidän viime lauantaina oli eka testi, oli märkä ja sato vettä Vesilahdessa ja oli hieno ajaa tosi vaikeissa olosuhteissa, niin auto tuntuu tosi hyvältä. Ja samalla lailla jatketaan reeniä, siellä on saksu kyydissä ja testiä vaan, että vippiä ajetaan. Ja tosi hieno fiilis on kyllä. Siinähän se ajellessa. Onko löytynyt parempia säätöjä kuin aikaisemmin? Ei ole säädöistä kysymys. Se on vähän vajaa vetoinen nyt, mutta ei se ollut koko ihan ykkösputkasta lähtien. Niin, silloin kun toimii, niin menee hyvin. Toivon. Ei mitään ongelmaa auton suhteen, että kypäräpuhelinyksikkö vaan tuolle vaihdettiin nyt toiseen tälle kolmospätkälle. Niin nyt paremmin kuuluu jo paljon sitten sieltä, että tulee vaan toi auton metakka niin kovasti läpi tuolta meikäläisen korviin, vaikka pete tuolta ihan peten ääni kuuluu ihan riittävän kovaa, mutta sit auton meteli tulee vielä siihen niin kuin päälle, että se vähän haitannut, mutta ei mitään sehän on tällaistähän tää on aina tää touhu. Kyllä me varmaan aina koitetaan ajella, mutta toi nyt tuntuu vaan paljon paremmalle toi kypärä, toi yksikkö, että jospa siitä saisi paremmin. Liian kovasti joutuu keskittymään siihen nuottiin, että kuulee sen, niin sit se ajaminen tahtoo jäädä. Että kyllä se sekuntikin riittää niin, että ei sillä ole mitään väliä. Hyvin ajot omia ja auto ehjänä maalissa, niin sehän on parasta. Hei. Ei toi OHC oikein laula sillä. Mua vähän niinku surettaa, kun Koskilammin veljekset tulee noilla 10 000 kiertävillä autoilla tuossa meidän edessä ja ne antaa yleisölle semmoista korvakarkkia ja sitten me tullaan tämmöisellä pataraudalla, mutta tämmösiä ne silloin 90-luvulla perhana oli, mitä siellä penkalla käytiin katsomassa, niin toivotaan, että jollekin tuli jotain nostalgisia fiiliksiä.